Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on Tampereen keskustas ja Tammervestiä täällä jo valmistellaan. Että siinä on vielä muutama viikko aikaa, mutta tuommoista ihme katosta tuohon jo tehdään keskelle keskustoria. Että se on kyllä hyvä, että katos on, jos meillä kelit on tämmöiset, että vettä tulee. Ja aika viileet on, mutta ehkä se heinäkuun puolen välissä sitten on jo parempaa. Joo, eli tuommoinen rakennelma. Tuossa on varmaan sisäänmenoaukko. Jos joku tonne nyt haluaa mennä. Mut joo, sateiselta näyttää tää Tampere tänään. Että. Saa nyt nähdä, mitä se on sitten parin viikon päästä.